erityisesti viisikoista ja vähän seikkailusarjastakin, keskustelevat kuvataiteilija Kaarina Kaikkonen ja kansanedustaja Erkki Tuomioja. Molempia kiehtoi Blytonin kirjoissa aikanaan se, että lapset olivat näissä seikkailuissa neuvokkaita ja toimivat ryhmässä. Sen lisäksi ei ollut tietysti hassumpaa sekään, että mukana oli hyvät eväät ja loppu oli aina onnellinen. Tämän keskustelun jälkeen alkaa Blytonin kirjaan perustuva elokuva Seikkailujen meri. Seuraavana päivänä oli Leo ensimmäisenä valveilla. Hilpeä kultainen auringonsäde herätti hänet. Leo tuijotti hetken kattoon ja muisti sitten edellisen päivän tapahtumat. Hän nousi istumaan vuoteellaan ja kuiskasi niin kovaa kuin uskalsi. Dick, herää! Lähdetään tutkimaan hylkyä! Herää! Veli aukaisi silmänsä ja hymyili Leolle. Ihana onnentunne valtasi hänet. He lähtisivät seikkailuun. Tervetuloa 10 kirjaa lapsuudesta -ohjelman seuraan. Tänään aiheena ovat Enid Blytonin viisikkokirjat, joista ensimmäinen ilmestyi vuonna 1942, eli Viisikko Aarresaarella. Tänään vierainani viisikoista kanssani ovat keskustelemassa Kaarina Kaikkonen ja Erkki Tuomioja. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Muistatteko te, milloin ja missä te olette ensimmäisen kerran tutustunut näihin Enid Blytonin teoksiin? Se on hyvin helppoa, koska se oli 1955 Englannissa, jolloin perheeni kanssa sinne muutin ummikko suomalaisena. Pantiin englantilaiseen kouluun ja tämä, itse asiassa nimenomaan nämä seikkailukirjasarjat olivat se, jotka oikeastaan myöskin olivat mulle ensimmäinen opastus englannin kieleen. Mä oon lukenut 60-luvun alussa Iisalmessa. Muistan sillä ullakolla maaten luin niin kuin isompina näitä viisikkosarjoja. Ja isolainen yhteiskunta siihen aikaan ja varsinkin se mun elämä siellä oli varmasti hyvin erilaista kuin sinun siellä Englannissa. Että ihan toisenlaista lähtökohdasta niin kuin kuitenkin tähän samaan seikkailumaailmaan varmaan upposin. 4 lasta ja koira, eväskori ja epäilyttäviä aikuisia. Mitä muuta voi lasten seikkailudekkarilta toivoa? Määrätietoinen Enid Blyton oli itse avioerolapsi, joka alkoi jo teini-iässä kirjoittaa tarinoita, joissa hän itse oli erehtymätön sankari. Tarinat jalostuivat myöhemmin varhaisnuorille tarkoitetuiksi seikkailukirjoiksi, joista tuli sota-ajan ankeudessa huippusuosittuja. Tuotannon volyymi oli valtava. Runsaassa 20 vuodessa Blyton kirjoitti yli 80 menestysteosta. Ensimmäisessä viisikkoseikkailussa Leo, Dick ja Anne tutustuvat serkkuunsa Pauliin ja tämän Tim-koiraan. Lapset ovat 10–12-vuotiaita. He soutavat Kirrinsaarelle ja joutuvat huimiin seikkailuihin. Seikkailun lomassa syödään herkullisia eväitä, joista pulaajan lukijat voivat vain haaveilla. Niin lapset lähtivät kaikenlaisella muonalla lastattuna kinkusta ja munista aina ohraleipiin ja piparkakkuihin saakka. Kirjan, kuten koko sarjan keskushenkilö, on poikatyttö Paula, joka haluaa itseään kutsuttavan Pauliksi. Hän on Blytonin oma kuva, tuittupäinen, mutta aikaansaapa sankaritar. Yhden viisikon kirjoittamiseen Blytonilta kului 4,5 päivää. Viisikoita arvosteltiinkin ankarasti 1950- ja 60-luvuilla.
Niitä pidettiin kieleltään köyhinä, asenteellisina, konservatiivisina ja rasistisina. Laitonin suosio on kuitenkin ollut vankkumaton. Hän osasi kirjoittaa tarinoita, joita lapset sukupuoleen ja kansallisuuteen katsomatta haluavat lukea. Vauhdikkaita ja helppolukuisia tarinoita, joissa lapsisankarit kokevat kiperien tilanteiden jälkeen suuria onnistumisen tunteita. Seikkailun jälkeen aikuiset ihailevat lasten nokkeluutta, sitten otetaan kuivakakkua ja teetä. Onko teillä ollut sitten omassa lapsuudessanne jotain viisikkoleikkejä tai tämmöisiä seikkailuleikkejä, joissa on käytetty näitä kirjoja hyväksi? Ehkä ei suoraan Iisalmessa, mä muistelen, niin ei ollut tällaisia jännittäviä rikollisdraamoja, mitä olisi päässyt ratkaisemaan yhtä onnellisin lopputuloksiin kuin tuossa viisikossa aina, mutta hyvin paljon meillä oli sellaisia pihalla, leikittiin suuressa joukossa, missä oli tyttöjä ja poikia, oli vanhempia, monenikäisiä lapsia ja sitten juostiin metsässä ja kiipeiltiin puissa, että mulla kyllä monta puuta, missä mä mielelläni kiipeilin. Ja sitten leikittiin 10 tikkua, semmoista ajopeliä ja sellaisia ulkoleikkiä hyvin paljon. Metsässä seikkailtiin, tehtiin majoja ja muuta, mutta ei kyllä päässyt rikollisia jahtaamaan. Mulla on tietysti tämä vaihe, että tämä oli silloin, kun asuin Englannissa, mutta se kontaktit englantilaisiin lapsiin rajoittu oikeastaan vain kouluun, että ei siellä suurlähetystön takapihalla niin muita lapsia pyörinyt. Tämä oli tällainen, tämä lukuelämyskin oli aika tällainen henkilökohtainen, että en muista koskaan, että olisi ollut näistä kirjoista tai näistä henkilöistä puhetta muiden kanssa. Että se on ollut niin kuin hyvin tämmöinen oma kuva. Nämähän on siis sellaista tosi simppeliä, nyt kun uudestaan tietysti vähän tutustui sitä, niin lastenkirjaksikin harvinaisen simppeliä, mutta siihenhän tietysti perustuukin se, että ne on niin suosittuja olleet. Ja niin se, vaikka ne on seikkailukirja, niin ei niistä on vaikea löytää oikeastaan mitään tällaista pelottavaa elementtiä, siis sellaista, joka aiheuttaisi painajaisunia. Niin. Mutta se, että oli ihan mielettömän jännittäviä kohtauksia, että kyllä mä muistan silloinkin, että kirjassa, tai minua ainakin pelotti ne kohtaukset siellä maanalaisissa luolissa tai jossain kaivossa, missä he kiipeilee ja on koko ajan putoamisen vaara ja hyvin jännittävää. Tai sellaisia jossain auton takaluukussa, missä ne matkustaa ja on niin kuin, tai heitä jahdataan takaa jossain. Että kyllä mulla oli pelkotiloja silloin kyllä, mutta ei nyt varmaan painajaisiin kuitenkaan. Toisaalta kun oli yhden lukenut tai kaksi lukenut, niin viimeistään siinä vaiheessa tiesi, että nämä aina kuitenkin päättyy kyllä, onnellisesti. Joo, ja se oli kyllä hyvä lohtu, että sen tiesi, että kyllä ne siitä selviää. Niin, ensimmäinen ja toinen on saattanut olla jotenkin ihan painajaismaisen jännittäviä, mutta sen jälkeen kun on päässyt sisään. Sen jälkeen on hyvin turvallisia ja tuttuja. Niin. Ja tietysti on siis mulla vielä erikseen tällainen vähän opas tähän englantilaiseen maailmaan, että tämä kaikki englantilaiset puheparrit ja muut niin ovat. Ja sen jälkeen itse asiassa mä olen vähän yllättynytkin siitä, että nämä on kuitenkin näin kansainvälisiä selvikeissä, että ei ole oikeastaan ollut mitään tällaista kansallisuusestettä tämän ymmärtämiselle. Tietysti se lapsuuden maailma on hyvin samanlainen missä tahansa. Ainakin eurooppalaisessa yhteiskunnassa. Se on muuten aika mielenkiintoista, kun mä en koskaan niin kuin sitä tajunnut silloin lapsena, kun mä luin, että se on jotenkin englantilainen se yhteiskunta. Tai en ajatellut niin kuin, en tiennytkään sitä englantilaista. Mä ajattelin jotenkin, että ne niin kuin elää jossain menneessä ajassa. Että, koska siellä oli tällaisia niin kuin linnanherroja tai kartanonherroja ja sitten oli tämmöistä köyhempää. Ja ihminen, että ne eivät käyneet koulua niin kuin siinä lähellä. Niin, mä ajattelin, että Suomessakin ennen oli sillä tavalla, että oli niin kuin kartanoita ja sitten oli niitä torppareita.
Ja koulussa, niin kuin mun äitikin, niin kävi koulua niin kaukana, että piti asua niin kuin kortteerissa, sanottiin silloin sillä koulun lähellä, että se matka oli niin kaukana. Mä ajattelin, että niillä vaan ei ole kouluja siinä lähellä, että ne pitää asua jossain kaukana ja että on vielä tuollaista kartanoa ja sitten tuollaista köyhää. Et mä jotenkin ajattelin koko, että nämä elää jotenkin menneessä ajassa. Ehkä ainakin siinä mielessä, että maailmahan oli perusturvallinen noissa kirjoissa. Niin. Toi on kirjoitettu sodan aikana, että missään näissä ei ole mitään sotaa tai konflikteja tai tällaista ei näin. Ei. Että se seikkailuelementti tulee vain sitä kautta, että on jokin erillinen tapahtuma tai niin asia, jonka ympärillä seikkaillaan. Mutta se muu maailma on aina tosi luotettava ja perusturvallinen. Kyllä. Se on jännä, just kun sä sanoit tuossa äsken sen, että lapsi ei ymmärtänyt sitä, että tämä on niinku brittiläisen yhteiskunnan kuva, vaan että se on jotain mennyttä. Koska monien lastenkirjojen kohdalla, kun niitä aikuisena lukee, niin sieltä löytää hirvittävästi sellaisia asioita, mitä ei ole lapsena käsitellyt lainkaan. Niitä ei ole löytänyt niiden kirjojen sivuilta. Mitä sitten aikuisena löytää, että voi herran tähden, että tämmöinenkö tämä teos olikin? Enhän mä mitenkään sitä silloin luenut tajuta. Tässä on suomenkielisiä nimiä näillä lapsilla, että ei siinä ollut niinku selvää sellaista, mistä se olisi voinut ymmärtää, jos ei tiennyt niin kuin yhteiskunnista siinä vaiheessa. Mä olin ollut niin kuin yhden vuoden kansakoulussa ja ehkä toisella luokalla aloin lukemaan noita, niin ei siinä vielä käyty niin kuin erilaisia yhteiskuntajärjestelmiä koulussa. Niin. Ja kotona ehkä Suomen historia oli vähän siitä ymmärsin. Joo. Tähän perusturvallisuuteen kuuluu, että se on tällainen hyvin keskiluokkainen maailma, jos on jotain rahahuolia, niin ne ratkeaa sitten, kun lapset löytää kulta-aarteen, niin että kaikki on kunnossa. Mm-hmm. Ja sitten tämä on tietysti myöskin kirjoitettu aikana, jolloin vaikka Englanti nyt oli siirtomaavalta, ja se näkyy kyllä siellä jo alkoi 50-luvun Englannissa pikkuisella näkyä katukuvassakin, niin kyllähän tämä on tämmöinen hyvin homogeeninen yhteisö, että ja sitäkin korostuneempi, kun siellä on sitten jotain vierasta tai värillistä elementtiä, niin siihen tulee tällainen ei mitenkään edes, voi sanoa, piilorasistinen suhtautuminen kaikkeen vieraaseen. Että tämähän on siihen perusturvallisuuden juuri kuului se, että ei tule tällaisiakaan vieraita elementtejä mukaan. Kyllähän siinä tuli aina niitä roistoja joka kirjassa, jotka tuli kyllä jostain köyhemmästä väestöstä tai jotenkin sieltä rikollisesta, jostakin pimeydestä niitä aina ilmestyi ja ne oli niitä pahiksi niissä kirjoissa. Joo, ja vielä oli musta mies myöskin joissain kirjoissa erikseen sehtäisi niin pääroista. Joo, sitähän on niin kuin monesti kritisoitu just näissä Enid Blytonin kaikissa kirjoissa, että siellä on aina ne roistot, jotka eivät tule siitä keskiluokkaisesta tutusta ja turvallisesta ympäristöstä. Että ne tulee aina, että esimerkiksi kuulemma on semmoinen kausi, jolloin ne tulee Itä-Euroopan maista ihan selkeästi ja sitten on just niin kuin, että on Afrikan maista on osa roistoista ja sitten sodan aikana myöskin sitten saksalaiset on kuvattu roistoina. Mistä johtuu, että lapsi pystyy suojelemaan itseään sellaisilta asioilta, jotka näistä kirjoista kuitenkin aikuisena löytää, koska kyllähän se sama asennemaailma on varmaan monen nuoren lukijan kotonakin ollut. On, mutta se ei ollut vielä siis sillä lailla hallitsevaa, edes Englannissa. Et joskus 50-luvun lopullahan alkoi sitten tulla Lontooseen enemmän näitä Länsi-Intiasta tullutta värillistä maahanmuuttajaa, joka alkoi sitten muuttaa vähän asenteita ja toi myöskin sitten ihan oman kulttuurinsäkin. Siihen saakka se oli ollut vain tällainen siirtomaaherruuden kautta läsnä oleva asia, ei niin kuin omassa yhteisössä. Ja sitten jos mä ajattelen niin kuin itseäni lapsena, niin kuin lukijana, että siinä se roisto tulee, että jos nyt yhdellä sanalla sanotaan sen ihonväristä jotain, mutta se ei siinä niin kuin näissä keskitytä kuvailemaan sitä rotupuolta tai mitään sellaista, se niin kuin ohitetaan aika ylimalkaisesti siinä, vaan kyllä siinä niin kuin muuten mennään sen ongelman ratkaisemiseen, että sen tavallaan niin kuin ohittaa, että ei se koskaan kiinnittynyt mun huomiota silloin tällä rasismi siinä asenteena. Niin, eikä sitä myöskään tuoda sillä lailla ilmi, että tämä ihminen on roisto sen vuoksi, että ei, hän on. Nimenomaan. Että ne on rosvoja ja aina ne jostain tulee. Että ei sinne, niin kuin, se vaan vähän ulkomuotoon viitataan, mutta ei se, niin kuin, se pääasia ole siinä, mistä yhteiskuntaluokasta se tulee. Mutta se mikä on sitten toinen tämmöinen
yhtä lailla arvostelua. Myöhemmin jo nostanut asiaan tämä sukupuolisuus tässä näin, tai sukupuolettomuus. Ja mielenkiintoinen, että siis kirjailija on nainen, mutta hänelle se maailma on hyvin miehinen ja arvot ovat hyvin miehisiä. Niin, ja parhaat tytöt on niitä, jotka ovat kuin poikia. Niin, kyllä. Kyllä joo, siis tässä on paitsi, että niin kun nämä kaikki neljä lasta ja koira, niin eihän heillä ihan valtavia luonteen piirteitä ole. Siis, että niin. Et heidät olisi kuvattu jotenkin sellaisina äärimmäisen niin kun tarkkoina hahmoina. Niin. Vaan he ovat lapsia, joilla on tietyt luonteen piirteet, mutta ei kauheasti yli. Kyllä siinä kuitenkin tuli, niin kun mä olen niin kun tyttönä luin sitä, niin ajattelin, siinä on se Anne, joka on niin kun, muistan, että aina minua se säälitti, kun se on niin avuton, että miten se ei uskalla ja mitä se taas itkee. Että sitä niin kuin hoivattiin siinä. Ja ehkä mä vähän häpesinkin sen puolesta, koska mä olin kanssa siellä Iisalmessa niin kuin sellainen joukon pieni siinä jengissä, mikä siinä lähitaloista juoksenteli siellä pihoilla. Mä muistan, että samoihin aikoihin niin kuin siellä pelattiin niin kuin nelimaalia. Esimerkiksi niin mä olin aina se, jonka pallo ei niin kuin lennä paljon mihinkään ja joka ei osu palloon ja muuta semmoista. Niin se Anne oli ehkä vähän turhankin lähellä siinä sitä, mitä minä itse edustin, ja mä hävettiin, että se on noin huono kaikessa. Oliko Anne se, johon sä samaistuit vai sitten? Kun mä en halunnut nimenomaan siihen samaistua, että mä niin kuin aina vähän ärsytti se Anne. Mutta kyllähän siinä se Paula oli varmaan se, mitä tarjottiin ikään kuin samaistuskohde, sehän oli vähän niin kuin pääosassa siinä koko ajan. Mutta mä jotenkin en muista sitä, mutta se mitä mä muistan, niin on se, että mä jotenkin salaa ihailin sitä Dick-poikaa, joka on aika ohut itse asiassa tuossa kirjassa. Mm. Että siinä ei puhuta siitä Dickistä paljon koskaan mitään muuta kuin, että se uskalsi laskeutua niihin luoliin ja kaivoon. Mikä siinä oli sitten se piirre, mihin on voinut lapsena tarttua ihailakseen jotain? Se onkin kuule juuri se, että sitä ei liikaa kuvailta, että siellä voi kuvitella kaikkea jännää. Sitten oli meidän luokalla oli yksi poika, jota mä myös salaa ihailin, joka itse asiassa oli mä kiusannut kyllä kovastikin aikaisemmin, niin sitten mä kirjoitin sinne. Mä en voinut mitään, että mä kirjoitin sinne lyijykynäisen viisikon kirjan reunaan, että minun kultani nimi on Veli Matti. Sen ja mun hyvä ystävä Hilkka lainasi sen kirjan sieltä kirjastosta sitten, ja se näki sen, ja sitten se salaisuus paljastui, ja mä häpesin kuollakseni, että nyt kaikki tietää. Mä häpesin hirveästi. Ja mä, että miten mä niin tyhmä, että mä en hangannut pois. Mä muistan, että mulla oli tarkoitus hangata se heti pois. Mä vaan kokeilin sitä kirjoittamista. Näitä viisikkokirjoja on käännetty lukuisille eri kielille. Siis ylipäätään Enid Blyton on ollut todella tuottelias kirjailija. Hän on joidenkin laskelmien mukaan kirjoittanut 700 teosta. Ja esimerkiksi viisikkoja syntyi sellaisella vauhdilla, että 4,5 päivässä syntyi yksi teos. Siis 4,5 päivää, se on käsittämätön tahti keksiä sitten. No laihatkin, mutta juonet kuitenkin niin. Tällaisille lasten seikkailuille. Ja sen lisäksi sitten... Ja ilmeisesti hän kirjoitti sen ihan perinteisesti itse, eikä ollut tällaista vielä tätä tietokonetekniikkaa, niin. Jolla voi sen sabluunan ohjelmoida saa vielä nopeammin. Joo, tai copy-pastata jonkun muun kirjasta. Mutta siis... Sitten sen lisäksi niin tämä on myöskin joidenkin lähteiden mukaan, Unescon lähteiden mukaan esimerkiksi maailman kuudenneksi käännetyin kirja. No niin. Siellä on kärjessä Lenin ja Shakespeare ja sitten tulee kuudentena Enid Blyton. Tämä on myöskin niin kuin universaali, globaali suksee. Joo, yli 90 kieltä on. Niin. Ja myös ajassa, niin. Että se on kestänyt suosittuna hyvin monta kymmentä vuotta, että sekin on kiinnostavaa. No. Että vaikka se ikään kuin on johonkin aikakauteen liittyvä, niin se siitä huolimatta jaksaa kiinnostaa. Että kyllä se on niin kuin, kyllä mä sanon, että siinä on se kertojan lahja täällä Blytonilla niin hienoa, että se jännitys on mielenkiintoinen. Ja nyt kun mä luin aikuisena tämän uudestaan, niin edelleen se on niin kiinnostavaa, että ei sitä oikein malta jättää käsistään. Että... Tämä on 2004 tämä painos. Niin. Aivan. Ja se ensimmäinen on ilmestynyt 1942, että hyvinhän se on kestänyt aikaa. Niin. Nyt esimerkiksi kun mä olin Ranskassa oman projektin takia, niin siellä mulla oli assistenttina 80-luvulla syntyneitä opiskelijanuoria, niin heidän kanssa tuli puhetta, niin totta kai me luettiin viisikot.
Et aivan tota, niin edelleen he tota, niin sanoi, ja niitä ahmittiin, juuri sillä tavalla, että niitä ahmittiin ja niitä luettiin nopeasti, ei niitä sen enempää pohdiskeltu, niin se sanoi, mutta niitä oli hirveä niin himo lukea. Mm. Eli rakkauden kieli ei ole enää ainoa maailmankieli, on myös viisikkokieli, jota kaikki osaa puhua. Mutta taas mun lapset, niin ei kyllä jostain syystä, niin kuin 90-luvulla syntyneet. Nyt tässä on tämä tietokoneaika jo tulee ja nämä Harry Potterit ja muut pikkusen syö tätä viisikkojen suosioa. No tietokonepelithän on yksi sellainen asia, mistä nykyään puhutaan paljon, että kuinka paljon lasten kehitys tai lukuharrastus tai mikä tahansa rajoittuu siitä, että pelataan niin paljon, mutta esimerkiksi 50-luvulla niin juuri nimenomaan Enid Blytonin tuotanto oli ihan samanlaisessa keskustelumyllerryksessä. Et silloinhan puhuttiin siitä, että jos lapset ihan hirvittävästi ahmii tämän tyyppistä kirjallisuutta, niin paitsi että heille ei jää paremmalle kirjallisuudelle minkäänlaista aikaa, niin sen lisäksi sitten vielä niin kuin heiltä menee maku kokonaan, että he eivät enää koskaan luekaan mitään muuta kuin sitten tämmöistä niin kuin sarjaroskaa, näin ajateltiin 50-luvulla. Mm. No, musta on ehkä vähän liioiteltua, että mä uskon, että tänä viisikot on kenenkään yksinään pystyneet vastaamaan kenenkään tuota lukuharrastusten yksipuolistamisesta. Kyllä se kuuluu määrättyyn vaiheeseen ja useimmat ovat kyllä luontavasti sitten siirtyneet jo vähän syvällisempään ja monipuolisempaa tarjontaa. Mun mielestä se lukemisen kokemus on kuitenkin lapsena erittäin tärkeää. Sitten tarttuu ensin tällaisen kirjaan, niin tulee luonteva tapa tarttua sitten seuraavaan ja vähän toisenlaiseen. Mm. Että ainahan sitä on tota niin, paheksuttu sitä asiaa, mitä nuoriso eniten haluaa tehdä. Niin, aikakaudesta toiseen varmasti on juuri näin mennyt, että juuri se, mitä he tekevät, niin on se, mitä nyt kauheasti vanhemmat huolestuvat, että nyt siinä on varmasti jotakin vikaa, kun se on noin kiinnostunut tuosta asiasta. Aku Ankkaa, mä muistan, kun sitä paheksuttiin, kun luettiin. Ja sitten myöhemmin Aku Ankalle myönnettiin oikein tämmöinen äidinkielen opettajien palkinto, että se on niin hyvä kieltä ja että sitä niin kuin suositellaankin. Ja tietokonepelejä paheksuttiin. Ja kyllä niissäkin on paljon hyvää niissä, vaikka se on hankalaa, että se vie niin paljon sitä lasten aikaa, mutta kyllä siinä monet asiat myös on niin kuin hyviä lapselle. Mä luulen, että ihan niin kuin sä sanoit, että tota, aikaa kutakin, että lapsi kypsyy seuraavaan vaiheeseen ja tarttuu sitten toisenlaiseen kirjallisuuteen, kun se tyydyttää ikään kuin niitä tarpeita, mitä sitten syntyy. Että mä en olisi niin huolissaan. Niin. Enemmän olisi huolissaan, jos ei lapsilla olisi edes viisikkoa. Edes viisikkoa, niin. Näkyykö viisikko teidän elämässänne nykyään jollain tavalla? Siis sille, että se olisi seurannut jotenkin elämässä. Kun te lähdette ulos retkelle, niin mietittekö te, että mitä viisikko pakkaisi mukaan? Tai? No ei, kyllä se jäi siihen yhteen vaiheeseen. Oli sitäkin intensiivisimmin silloin. Mm. Ja ehkä tota niin, se mieletön seikkailu sinänsä. Ja se, mikä minua kiinnosti niissä jutuissa silloin, oli tällainen ongelmanratkaisu. Että nyt kun sä viittaat siihen, että siinä aina syötiin, niin mä itse asiassa siellä viisikkoja lukiessani, niin mä ei koskaan kiinnostunut ruokailukohdat, vaan mä halusin tavallaan mennä vaan sitä ongelmaa ratkaisemaan. Niin ehkä se jollain lailla on mun elämässä läsnä siinä tavalla oman ammatin kautta, niin mä edelleen niin kuin, mä kiinnostaa seikkailu ja ongelmat. No mä luen tähän lyhyen pätkän, kun tuli tuo ruokailu puheeksi, niin mä luen täältä kirjasta. Viisikko Aare saarella. Mennään laittamaan kunnollinen ateria. Mitä sanot, jos keitettäisiin kaakaota, Pauli? Tuolla maan alla tuli ihminen jo melkein sekapäiseksi. He tekivät tulen kuivista oksista ja keittivät iloisina kaakaota. Oli ihanaa maata ilta-auringon lämpimässä loisteessa, massuttaen leipää ja juustoa ja herkutellen kakuilla ja kekseillä. Tim sai sekin osansa. Kukaan ei jäänyt ilman. Kaikille oli yltäkyllin kakkuja ja leipää ja kaakaota. Jopa koiralle liikeni tästä. Tässä viisikoissaan esimerkiksi syödään ihan koko ajan. Miten sä saatoit olla sitä mieltä lapsena, että sä hyppäät ne kohdat yli? Niin mulla oli omia, tota, niin, mä innostin ruokailua itse. Tässä oli mulla ihan niinku, oma juttu se, että mä olisin syöminen kiinnostunut pätkääkään.
pätkääkään. Että kyllä mä varmaan olin siellä lukija, että mä hypin niin aina sen, että mä en niin yhtään halunnut tietää, mitä niillä on eväänä, että mä juoksen niin sitä, hyppään sen kappaleen yli. Mutta tuo koira oli aivan ihana, siitä ei vielä puhuttu mitään, mutta viisikoiden yksi suosio on kyllä siinä, että siinä on se sankarina, se koira. Mm. Että eläin on kyllä sellainen lapseen kovasti puhuttelee, ja se, että siinä on semmoinen viisas eläin. Ei muakaan tämä ruokailu ole jäänyt mitenkään erityisemmin mieleen, että mekin olen varmaan hypännyt sen noin pakollisena ylitse, mutta se on noin keskeisellä sijalla tuossa, niin osittain ehkä se liittyy sillä, että näähän on kirjoitettu just sodan aikana, niin, jolloin oli ruoapulaa, siis se niin, oli tärkeä kyllä asia, että oli sellainen perusasia, jota me pidämme nykyisin itsestäänselvänä tietysti, mutta silloin ei ollut. Mutta luulisin, että niin suurlähetystössä sitten olisi ollut kuitenkin ruokaa kystä kyllä. Niin ettei... Oli joo, mutta sen vuoksi hän ei kiinnittänytkään huomiota sitä. Niin. Niin, että ei ollut meillä jo. Kummallakaan ei ollut sitten semmoista tarvetta sen ruoan suhteen. Niin, että teillä oli molemmilla tarpeeksi ruokaa tarpeeksi pöydässä. Ruokaa, niin. Mutta se voi hyvin olla, että siis ihmiset ovat lapsuudessa ja sitten pula-ajankin käynyt läpi, niin ne kiinnittää siihen ihan toisella lailla huomiota. Niin, kyllä voi olla just näin. No mitä tämmöisessä joukossa sitten, jotka on vähän hahmottomia, mikä siinä sitä lasta voi kiehtoa? Niin, että tästä on tullut ihan maailmanlaajuinen suuri menestys. Kyllä kai se on juuri se, että lapset ottaa jonkun tilanteen haltuunsa ja nokkeluudellaan ratkaisee ilman aikuisia jonkin asian. Ja sitten viime kädessä tietysti tulee sitten se aikuisetkin siihen mukaan ja kehuu oikotoita hienoja, että olet pystynyt tällaiseen näin. Tämä on minusta se hyvin yksinkertainen teema, joka nimenomaan että antaa lapsille tällaista uskoa tai luottamusta siihen, että meilläkin on nyt meissä on voimaa ja me pystytään, ja jopa me pystytään niin kuin viisaampiin ratkaisuihin kuin aikuiset. Me pystytään parempiin kuin viranomaiset, poliisit, ja me pystytään parempiin kuin omat vanhemmat. Että onhan se ihan ikuinen teema. Mm. Ja tietty yhteisöllisyys. Joo. Tämä on ehkä se, mitä ihmiset tämän päivän Suomessakin alkaa entistä enemmän kaivata ja tarvita. Voisiko se yhteisöllisyys olla se, millä viisikko voisi tehdä semmoisen comebackin, jos miettii, että ei viisikko välttämättä enää ole se kaikkein. No onko tullut tilalle Harry Potterit ja muut sarjakirjat tai kirjasarjat? Voisiko se, että semmoinen turvallisuus, mitä myös lapset kyllä varmasti alkaa kaivata, niin olisi se, mikä olisi viisikon juttu tässä kyllä ajassa. Kyllä, ja tämmöinen ryhmädynamiikka ja ryhmässä toimiminen ja ongelmanratkaisu yhdessä. Mm. Varmasti. Onko jotain muuta, mitä viisikosta voisi oppia vielä edelleenkin nyt tässä ajassa? Mun mielestä se on ihan kaikki aikoihin asia hyvin tärkeä, mitä voi oppia, ja lapset varmasti imee siitä, niin on nimenomaan se itseluottamus, usko omaan itseen ja kykyihin, että vaikka on kuinka ylipääsemättömät vaikeudet, niin niistä yhdessä selvitään. Siis sehän se on se viesti siinä. Että me niinku ne voimat liitään yhteen, ja sun nämä ominaisuudet ja sun nämä ominaisuudet ja koirankin nämä ominaisuudet, kaikki yhdessä toimii niin, että roisto saadaan kiikkiin. Ja maailmassa on pahoja asioita, mutta neitä vastaan pystyy toimimaan ratkaisuja, mutta maailma ei ole paha. Sehän tulee tästä tavallaan välittyä. Kiitos todella paljon Kaarina Kaikkonen ja Erkki Tuomioja siitä, että tulitte keskustelemaan Enid Blytonin tuotannosta ja viisikosta ja viisikosta Aarresaarella. Oli mielenkiintoinen keskustelu. Viikon kuluttua jälleen käsitellään uutta kirjaa, 10 kirjaa lapsuudesta. Did it.